No niin, moi. Se on Lavi Rokaa pilareittana, moi. Ja hei, tykkää videosta ja tilaa kanava, jotta nähdä lisää tällaisia videoita. Mutta joo, tällä kertaa olisi tarkoituksena tämmönen uutinen, vähän ikävämpi uutinen ehkä. Elikkä siis Atte Oppamaa sai 12 kahden tonnin euron sakot. Ja eikä tässä tämä uutinen on kuuntelijalla Atte Oppamaa sai 2 000 euron sakot. Ja joo, veitsin A-liigan lukannut pelaavan puolustajan tili tuli pieni lovi. Kyllä. Kaikki täyttäneet tietää, kun on Atte Oppamaa. Luonnosta pelaava Atte Oppamaa sai tiittänä 2 000 Britsin rangin sako. Keväällä leijonien kanssa MM-kultaa voittaneet puolustaja Atte Oppamaa siirtyi elokuun lopulla Kärpistä Veitsiin Sami Kapasen valmentavaan H.C. Lukanoa. Oma summi Lukanon kanssa kestää marraskuun alun maajoukkuetaukoon asti. Viime lauantaisessa Lukanon ottelussa Antti Törmähän valmentavaa E.H.C. Bieleliä vastaan Oppamaa kiinnittyi vimmoimiseen. Veitsin jääkiekkoliitto, että Oppamaa sai tempusta 2 000 Veitsinkin rangin soko. Sama summa on sama euroissa. Oppamaa voitti KHL mestaruuden 2018 ja Kärpissä 2008. Ja 14. Ja tässä on tää itse video. Niin katsotaan, että mille tää oikein loppujen lopuksi näytti. Joo, elikkä joo, siinä oli tämä ja no, en tiedä, kertoo ihmeessä mielipide, oliko tuo viimaaminen vai ei, en tiedä. Ja joo, eikä mua oikein apen kummempaa, että tykkää videota ja tilaa kanava, se oli mun puolesta ensi video. Moi moi! Make the ground shake.